No niin, hyvää huomenta arvoisat läsnäolijat ja digipittien päässä olevat. Ja mä oon Pekka Karjalainen THL:stä ja mun on ilo esitellä muutamia haarukkapaloja tästä meidän selvitystyöstä. Ja sosiaali- ja terveysministeriö asetti selvityshenkilöryhmän pohtimaan sosiaalityön tulevaisuutta ja laatimaan konkreettisia toimenpideehdotuksia sosiaalityön tulevaisuuden vision toteuttamiseksi. Ja siihen nimettiin kolme selvityshenkilöä. Anna Metri Tampereen yliopistosta ja sitten Minna Strömberg-Jakka Turun yliopistosta mun lisäksi. Ja meillä on varsin rivakka aikataulu. Meillä on 4 kuukautta aikaa ja 3 viikon päästä sitten saadaan toi loppuraportti. No niin, nyt se on esitysmuodossa. Ja meillä on työn tukena tämmöinen hyvin laaja ja aktiivinen taustaryhmä, jossa me voidaan peilata näitä näkemyksiä ja isoja aineistoja, mitä me on kerätty. Sitten meillä on ollut onni saada tukea muilta isoilta kansallisilta hankkeilta ja verkostoilta. Ja sitten on menossa myös muita sosiaalihuoltoa koskevia selvitystöitä. Voin lyhyesti luetella ne, että meillä on nämä deadlineit tässä kuukauden sisällä, että me hyödynnetään sitten johtopäätöksissä toisiammekin. Eli on tulossa sosiaalihuollon ja sosiaalityön hallintopäätöksiä koskeva selvitys. Sitten on tulossa lastensuojelun toimintaedellytysten ja laadun parantamiseen liittyvä selvitys. Sitten selvitys sosiaalihuollon ammattihenkilölain toimivuudesta. Sitten neljäntenä selvitys ammattihenkilö- ja tehtävärakenneselvitys. Niin kuin siitä tehtävän rakenteesta ja sitten on vielä erikseen sosiaalihuollon kehittämisrakennetta koskeva selvitys. Nyt on paljon onneksi menossa kaikkea tähän tärkeässä sosiaalihuollon teemassa. Ja ihan lyhyesti tästä tehtävästä, niin meidän pitää pohtia sitä, niin kuin sosiaalityön toimialaan kuuluu, niin sosiaalityön roolia yhteiskunnassa, yhteisössä ja yksilöiden kohdalla. Meidän pitäisi tunnistaa ne keskeiset ilmiöt ja toiminta-areenat, missä työtä tehdään. Meidän pitäisi miettiä, miten sosiaalityöstä saadaan vaikuttavaa ja miten se vaikuttavuus tulee näkyväksi ja todentuu näissä arjen toimintakäytännöissä sitten. Meidän pitäisi sitten vielä esittää konkreettisia asiakasohjauksen toimintamalleja. Nämä ovat myös hyvin keskeisiä, kun mietitään niin kuin Kelan ja sosiaalityön välisiä yhteyksiä esimerkiksi. Ja ennen kaikkea, kun sosiaalityöstä on kysymys, niin totta kai me tarkennetaan eniten tukea tarvitsevien ihmisten tarpeisiin. Ja tässä on tiivisti, mulla on 4 tämmöistä pääkokonaisuutta, joista jokaisesta me tullaan esittämään toimenpidesuosituksia. Ja lisäksi on joukko semmoisia laajempia, ehkä tutkimus-, kehittämis- ja innovaatiorakenteisiin liittyviä asioita, jotka me tehdään yhdessä sitten jossain määrin näiden muiden selvityshenkilöiden kanssa tai muiden selvitysten kanssa. Ja ensimmäinen, mikä meillä on noussut, niin on tietysti tämä sosiaalityön paikka, rooli ja toimintatapa ja sen kohde. Eli semmoinen perus pohdintahan tässä on, että kohdentuuko tämä työ tavallaan olosuhteiden pakosta sellaisiin paikkoihin jotenkin deterministisesti, että se on reagointia sitten ja tulipalojen sammuttelua. Vai onko sosiaalityö sillä tavalla autonominen toimija, että se voi kohdentaa toimijaan ennakoivasti ja miettii jopa, että se on sosiaalinen investointi. Ja sitten tietenkin, vaikka tämä on aikuisten parissa tehtävää sosiaalityötä koskeva selvitys, niin ei tämä ole pelkästään sosiaalityön pelastamishanke, vaan tämä liittyy tähän muuttuvaan etuus- ja palvelujärjestelmään. Hirveän tärkeää on miettiä sitä, että mikä sosiaalityön rooli ja paikka on tämmöisillä erilaisilla monialaisilla yhdyspinnoilla. Että esimerkiksi mikä sen suhde on työllisyyden hoitoon, Kelan palveluihin, laajempiin sote-palveluihin, erityisesti mielenterveys- ja päihdetyön palveluihin, asumiseen, asumissosiaaliseen työhön, erilaisiin erityisaloihin, joita on koulussa, poliisissa, puolustusvoimissa, vankilassa ja näin päin pois. Sitten on kolmannen sektorin palvelut ja ostopalvelut. Ja me on nähty, että meillä on aika paljon vielä tekemistä sosiaalityön, voidaan puhua brändistä tai imakosta ja julkisuuden hallinnasta. Liittyy, minkälainen tämä on vetovoima ammattina, mutta että myöskin liittyy siihen, että miten sosiaalityö voi olla luottamuksen arvoinen toimija näissä monialaisissa kuvioissa. Ja sitten tietysti voi kysymysmerkillä
miettiä sitä, että miten sosiaalityötä saadaan enemmän näkyväksi, ollaanko me liian hiljaisia ja rohkeuden puutetta, mihin ministerikin tuossa viittasi, että ehkä aika se asia sanoa ulos, ja onhan sosiaalityöstä toki tehnytkin. Ja sitten on semmoinen iso kysymys myöskin, että tavallaan sosiaalityötähän tehdään niin kuin osin viranomaisvastuulla ja sosiaalihuollon järjestämisvastuulla hallintopäätöksin. Toisaalta sosiaalityötä tehdään niin kuin osallistavan ja valtaistavan työn periaatteen, on jalkautuvia työmuotoja ja tällä tavalla. Että niin kuin on tärkeää huomioida nämä molemmat tavat, että tämä sosiaalityöstä, että sosiaalityö jää olemaan näissä isoissa myllerryksissä niin kuin näillä molemmilla niin kuin isoilla ulottuvuuksilla. Toinen iso kysymys on sosiaalityön ihan resurssit, osaamisen johtamisen, tiedolla johtaminen ja työhyvinvointi. Eli niin kuin tiedämme, niin sosiaalityössä, sosiaalihuollossa voi olla pitkiä jonoja niin kuin asiakkuuksiin. Ja tavallaan se liittyy siihen, että millaista mahdollisuutta on päästä aitoon kohtaamiseen ja auttamiseen. Osittain perustoimeentulotuen siirto Kelaan autotilannetta tavallaan, että se raivasi tilaa sille sosiaalityölle, sen syvemmille sisällöille, mutta toisaalta kävi niin, että kun päästiin työskentelemään paremmin, niin sitten se kuori esiin lisää niin kuin asioita, joita pitää selvittää. Eli se vaan kertoo siitä, että miten paljon siellä on tehtävää. Sitten niin kuin ehkä niin kuin on koettu, että niin kuin heikosti toimivat tietojärjestelmät haittaa, että liittyy tämän päivän teemaan. Todella mielenkiinnolla odotan, mitä kuullaan niin kuin tästä eteenpäin. Tämä liittyy tietysti niin ihan konkreettisiin niin kuin ohjelmiin, mitä siellä käytetään, mutta kyllä niin kuin laajempiin infroihin tämän tiedon suhteen ja tiedon saamiseen ja jakamiseen ja sen käyttämiseen. Ihan konkreettiset työtilat ja niiden pulmat on noussut esiin, että sosiaalityötäkin osin tehdään monitilatoimistoissa, asiakkaita tavataan tämmöisissä tapaamiskopeissa, mutta on tullut siitä niin kuin hyvääkin sillä tavalla, että se on niin kuin tavallaan niin kuin pakottanut työntekijöitä jalkautumaan, etsimään toisenlaisia paikkoja tehdä sitä työtä. Että tietysti tähän liittyy työn arvostus, joka näkyy ehkä palkassa, monesti pakkotahtisena työtilanteena ja työn autonomisuuden niin kuin puutteena. Että tässä on niin kuin iso ratkaistava kenttä. Sitten on osaamisen johtaminen. Ja nämä resurssit, että tehdäänkö vain se välttämätön vai miten voidaan tehdä työtä niin, että siinä on se ennakoiva näkökulma myöskin. Ja voisi miettiä sitäkin, tulemme miettimään ja esittämään siitäkin, että miten niin kuin hyvin koulutetut asiantuntijat pääsisivät, että saisi enemmän autonomiaa ja toimintavapauksia siihen tekemisensä. Ja tämä liittyy suoraan sitten siihen, että esimerkiksi siihen, että työntekijöiden vaihtuvuus on paikoin suurta. Suomi on iso maa, meillä on 300 kuntaa, että voi olla tässäkin 300 erilaista tarinaa, mutta iso kysymys tämä on. Ja sitten tämä liittyy, niin kuin mitä me tässä niin kuin ollaan nimetty tässä selvityksessä, eettinen kuormitus, että tavallaan pitäisi ratkoa sitä, että miten me päästään vaikuttamaan siihen työhön sillä tavalla, että on just näitä, on autonomiaa tehdä ja pääsee paneutumaan siihen, kun sosiaalityöllä on vahvat eettiset periaatteet, jonka mukaan pitäisi voida toimia. Ja työhyvinvointi ja jaksaminen niin kuin kaikissa ammateissa. Tämmöisiä isoja asioita, että näkisin, että nämä ei ole kaikki, niin kuin, ei ole mahdottomia ratkaista. Että jos niin kuin tämän dian asioissa päästään eteenpäin, niin kyllä mä voisin väittää, että sosiaalityön vetovoima ammattina lisääntyy. Ja yksi iso asia on sosiaalityön menetelmällisyys, orientaatiot ja vaikuttavuus. Eli että näyttää siltä, että on suuri tarve tämmöiselle menetelmällisen osaamisen kehittämiselle, jopa erityiselle sosiaalityön käsikirjalle. Ja tämä liittyy siihen, että miten päästään semmoiseen suunnitelmalliseen ja tehostettuun sosiaalityön, jolla on tavoitteet sillä toiminnalle. Ja tämä vaikuttavuus liittyy niin kuin tämän päivän teemaan niin näihin kirjaamiseen, rakenteeseen kirjaamiseen. Tarvitaan erilaisia toimintakyvyn mittareita, joita meillä kyllä on. Ei niitä enää tarvitse sen kummemmin kehittää. Meillä on myös vaikuttavuusmittareita olemassa, jossa huomioidaan tämän työskentelyn tavoitteet, interventiot, menetelmät, ympäröivät olosuhteet ja millaisia mekanismeja ja prosesseja sieltä käynnistyy ja millainen se muutos on. Ja näitä on jo integroitu tietojärjestelmiin. Ja ylipäätään ei pitäisi puhua vain sosiaalityön vaikuttavuudesta, myöskin niin koko vaikuttavuudesta, koko palvelutoimintaa läpäisevänä rakenteena. Ja yksi tärkeä osa sosiaalityön menetelmällisyyttä on, että miten tämä asiakasosallisuus huomioidaan näissä menetelmissä. Ja ihan lyhyesti voi vielä viitata tämmöiseenkin, että meillä on ajatus, ja tämä on aikaisemminkin tullut esille, että miten sosiaalityötä voitaisiin ajatella semmoisina sopivan laajoina osaamisen orientaatioina, ei niinä 30 menetelmänä, vaan ehkäpä 4 tai
viitenä tai kuutena isompana kokonaisuutena, jotka tässä me ollaan hahmotettu, että tämmöinen ennakoiva työ sosiaalisena investointina, sitten tämmöinen perinteinen tehostettu yksilötyö eli kuntouttava sosiaalityö, se vaatii niin kuin rajatun asiakasmäärän, että se voi toteutua. Sitten erilaiset yhteisösosiaalityön ja lähityön menetelmät ja tämä rakenteellinen sosiaalityö. Sitten viimeinen niin kuin iso teema, mikä sieltä nousi, niin on nimetty sosiaalityön rakenteessa ja rakenteet sosiaalityössä. Sosiaalihuoltolaki koetaan niin kuin vahvana ja hyvin mahdollistavana yleislakina, mutta toimeenpanossa on sitten joitakin haasteita. Et liittyy ehkä niin kuin suunnitelmiin, omatyöntekijöiden nimeämiseen, rakenteelliseen sosiaalityöhön ja näin päin pois. Nämä isot kuviot liittyy, ei tässä ole enempää aikaa avata, mutta mä luettelen tehtävärakenteisiin, työssä kouluttautumiseen, kehittämistyöhön, uralla etenemisen rakenteisiin. Ja tässä on niin kuin yksi iso asia, mistä me voitaisiin ehkä ottaa oppia terveydenhuollosta ja miettiä sitä, että miten sosiaalityössä pystyttäisiin tai sosiaalihuollossa niin kuin miettiä sellaisia rakenteita, että se voi kehittyä paremmin asiantuntijaorganisaatiossa. Silloin kun työntekijä niin kuin esimerkiksi väittelee, niin se voisi jäädä omaan organisaatioon rikastuttamaan sillä osaamisella, niin kuin lääketieteessä tapahtuu, ettei hän sitten lähde pois. Eli vahvasti tarvittaisiin sitä, että ne hyvät osaajat, eikä se nyt liity siihen tohtorin koulutukseen, mutta että hyvät osaajat jäisivät niin kuin tekemään käytännön työtä. Ja tähän liittyy sitten, viittasin tiedon tuottamisen rakenteisiin ja sitten erilaisiin isoihin reformeihin, mitä meillä on nyt menossa. Ja pari sanaa digitalisaatiosta. Kuten jo ministeri tuossa viittasi, niin tämä antaa paljon mahdollisuuksia. Tämä liittyy palvelujen saatavuuteen, riippumattomuuteen esimerkiksi virastojen aukioloajoista ja jonotilanteista ja asupaikastakin. Et tässä on mahdollisuus niin kuin pyrkiä niin kuin tasavertaisempaan ja nopeampaan palveluun. Viranomaisten välisen kommunikaatioon tämä liittyy. Ja sosiaalityön orientaatioissa, jos miettii, niin tämä liittyy myös vaikuttavuuden tehostamiseen just niin kuin arvioinnin kautta. Ja erilaisia, jos miettii vaikka tämmöistä sosiaalista mediaa, niin jalkautumisen uudet muodot, esimerkiksi nuorten tavoittamisessa voi olla yksi esimerkki siitä. Ja tavallaan tämmöiset yhteisötyön uudet muodot, ja tavallaan onhan niin kuin esimerkkejä niin kuin Facebook-ryhmistä, jotka on niin kuin kaupungin osittain, ja siellä on paljon hyvää. Eli tässä on alustoja sosiaalityölle. Ja sitten nämä, mitä uusia mahdollisuuksia digitalisaatio ja sähköiset palvelut voi luoda niin kuin tämmöiseen rakenteelliseen sosiaalityöhön, eli tiedon viemiseen, sitten välittämiseen, päätöksentekoon ja ihan tähän perinteiseen sosiaaliseen raportointiinkin. Mutta meillä on paljon haasteita. Sakari Taipalia ja kumppanit on arvioinut, että meillä on niin kuin noin 1 miljoona ihmistä tietoyhteiskunnan rajalla, ja tämä on tämmöinen iso osallisuuskysymys. Eli onko niin, että verkkoasioinnin ja älylaitteiden osaaminen on yksi niin kuin täysvaltaisen yhteiskunnallisen tai kansalaisuuden edellytys. Ja tämä liittyy sitten tähän saavutettavuuteen myöskin, että voi olla erilaisia, on puhuttu tietoyhteiskunnasta syrjäytymisestä, ja sen muotoja voi olla ihan tämmöiset olosuhdetekijät, jotka voi liittyä ihan asupaikkaankin fyysiseen ja taloudellisiin resursseihin, miten on mahdollisuus hankkia näitä teknologioita, ja että ne pysyvät kunnossa ne vempeleet. Sitten myöskin ihan tietoihin, taitoihin voi liittyä epävarmuuteen tai ihan sosiaalisiin kompetensseihin, että miten näitä kykenee käyttämään. Ja osaamisen, ihan miten käytetään verkkopalveluita, niin voi olla niin kuin osalle kansalaisia niin kuin eri syistä hirveän vaikeita. Voidaan puhua digitaalisesta uuslukutaidottomuudesta, että vaikka esimerkiksi nuoret voi hirveän kätevästi toimia tuolla nettimaailmassa, niin voi olla, että sitten, kun he aikuistuvat ja näin, niin voi olla, että niin kuin kompetenssit palvelujen käyttämiseen sitten on haasteita siinä. Ja sitten ihan erilaiset sairaudet ja erilaiset kyvyt voi vaikuttaa siihen, että miten näitä voi käyttää. Ja myös sosiaalihuollon henkilöstö tarvitsisi päivittämistä varmastikin näissä, että miksi on iso haaste sitten myöskin. Ja sitten tavallaan se, että iso osa asiakaskuntaa, niin heillä on haasteita, niin onko sitten se sosiaalityön ja sosiaaliohjauksen tehtävä sitten tukea näissä kansalaistaidoissa vai mistä se tulee. Ja sitten on varmasti niinkin, että kun miettii sosiaalityön ohjauksen asiakaskuntaa, niin paperipalvelusta ei kuitenkaan voida luopua. Ja jos luovutaan, niin kuka sitten on se kanssakulkija näissä digiasioissa. Ja ennen kuin päästään kuulemaan kommenttipuheenvuoroon, niin ihan vaan se, että mistä haasteista olen nyt puhunut, niin tässä on pari diaa osoituksena siitä, että ei me nyt ihan surkeassa alhossa olla. Meillä on isoja kehittämishankkeita, esimerkiksi valtakunnallinen ProSos-hanke sitten tuolla Savon suunnalla. ISOSOS-hanke on tehnyt niin kuin aika järeitä kehittämistyötä. Meillä on THL:n johtama osallistuvan sosiaaliturvan kuntakokeilu. Meillä on sosiaalialan osaamiskeskusten kehittämishankkeita, kuntien kehittämistä. Meillä on isoja osallisuushankkeita.
Sitten jos hyviä käytäntöjä vielä miettii tässä, niin niitä on erilaisissa jalkautumisen muodoissa, erilaisissa ryhmämuodoissa, tehostetun yksilötyön muodoissa, kokemusasiantuntijoissa. Niitä löytyy asumissosiaalisesta työstä, sosiaalisen median hyödyntämisestä ja viranomaisten erilaisista yhteistyökäytännöistä. Eli aivan valtavasti myöskin tapahtuu, mutta tapahtuu niin kuin paljon, niin paljon, että jotenkin näkisin, että olisi tarvetta niin kuin, että sosiaalityöhön, tämä liittyy varmaan meidän ehdotuksiinkin, että luotaisiin jonkinlainen geneerinen malli. Ja ihan viimeisessä diassa vähän siitä, että tavallaan siltä ajatukselta, että tosiaankaan että kysymys ei ole vain sosiaalityöstä, vaan siitä, miten sosiaalityö on osa sosiaali- ja terveydenhuoltoa, siitä, miten työ on osana etuuksia ja palvelurakennetta, siitä, miten sosiaalityö on osallistamassa ja luomassa näitä edellytyksiä kansalaisuuteen. Ja Aulikki Kananojaa tavattiin tuossa erässä ryhmässä pari päivää sitten, niin hän mietti sitä, että voikin käydä niin, että hallinnon sektoraalisuus tulee murtumaan, eli että sosiaalityön kehittämistä ei kannata sitoa nykyisiin hallinnon aloihin. Ja tämä liittyy siihen, että tulee uudenlaisia tietoon ja osaamiseen perustuvia käytäntöjä. Ja siihen liittyen, että sosiaalityön metodisuus ja nämä erilaiset niin kuin yleisemmät mallit, eli yhtä tavalla kuin tavallaan on tapahtunut hirveästi tätä erikoistumiskehitystä, niin mä jotenkin näkisin, että sosiaalityö tulee uudelleen avautumaan laajempiin niin kuin ympyröihin. Että tämä erityymiskehitys on kyllä kuljettu loppuun. Ja tavallaan mä uskoisin, että tavallaan tämän päivän teemana digitalisaatio, niin voisi avata näkökulmia siihen, että kun itse olen aloittanut sosiaalityön tekemisen 90-luvun alussa, ja me ketkä silloin ollaan oltu töissä, niin me haikaillaan tämän alueellisen sosiaali- ja terveysaseman, tämmöisen aluevastuun periaatteen, tunnettiin asiakkaat ja tunnettiin lääkärit, hammashoitajat, perheenneuvot, kaikki, ketkä oli siellä. Niin voisiko tavallaan sitten tätä uuden tyyppistä sosiaalityötä ajatella, että se ei me voi palata aluetyöhön, mutta voimmeko me tavallaan niin kuin uudella tavalla laajentaa niin kuin tätä vastuuta kansalaisista, tätä osallistumiseen perustuvaa vastuuta uudenlaisissa toimintaympäristöissä, niin se olisi nyt se uusi, jota voisi ajatella yhtenä juttuna. Mutta sitten kuitenkin on todettava tähän ihan loppuun, että sosiaalityö ja sosiaaliohjaus edellyttää aina erityistä asiantuntijuutta ja erityistä kouluttautumista, joka perustuu näihin sosiaalityön ammattieettisiin periaatteisiin. Mutta ei voida myöskään ajatella, että näitä osaajia ripotellaan eri organisaatioihin yksi tuonne, vaan se täytyy olla kuitenkin jonkinnäköinen kollegiaalinen yhteisö, tämä sosiaalityöntekijöisyys. Mutta ne rakenteet, missä se tulee olemaan, niin tulee kyllä muuttumaan. Kiitokset. Sitten kuullaan kommenttipuheenvuoro. Tarja, ole hyvä.